hallituksessa ja näin. No nyt tietää, että ne oli aika jännät hallitusneuvottelut ja siellä kävi vähän miten kävi ja no ainakin Jyrki Katainen sai sixpackin, että se on jotain mitä jokainen mies varmaan hiljaisissa unelmissaan haluaa. No mitä me opiskelijat siitä saatiin? No ainakin opintotuki luvattiin sitoa indeksiin. Ja tietenkään se ei tapahtunut heti, vasta vuonna 2014. Ja tässä nyt ollaan tänä keväänäkin vähän pidätelty hengitystä tämän asian suhteen, koska kehysriihessä tuossa kuukausi sitten hyvinkin tarkkaan, niin vasta asialle tuli vahvistus. Ja kyllä, se sidotaan indeksiin. Mutta samaan aikaan sieltä tuli jotain vähän ikävämpääkin, eli päätettiin perustaa työryhmä, joka miettii, että miten opintotukea voitaisiin muuttaa entistä motivoivammaksi, mutta kuitenkin niin, että se on kustannusneutraalia. Eli jos nyt niin kuin joku haluaa kertoa mulle, että miten opintotuki muuttuu motivoivammaksi, ilman että se maksaa yhtään enempää valtiolle, niin voi tulla koska tahansa tänne. Täällä on varmaan siinä vaiheessa open mic. Mut joka tapauksessa niin on ne yritykselle tälle työryhmälle ja varmasti tulee hyviä esityksiä. No, tänä vuonna sitten toinen, mikä nyt ehkä että vähän rauhallisempaa on ollut tuolla edunvalvontarintamalla, mutta ensi vuonna sitten taas tapahtuu kaikkea jännää, eli no, ensinnäkin yliopistojen rahoitusmalli uudistuu täysin ja mä tahtsin nyt kiinnittää teidän jokaisen yliopisto-opiskelijan huomioon erityisesti yhteen kohtaan tässä, eli siihen, että jatkossa 11% yliopistojen koko rahoituksesta tulee määräytymään sen mukaan, että kuinka moni teistä suorittaa 55 opintopistettä vuoden aikana. Elikkä siis, no suomeksi sanottuna 9 kuukauden aikana. Voitte miettiä sitten itse kukin, että kuinka moni suoritti tänä vuonna 55 opintopistettä. En minä ainakaan. Mutta joka tapauksessa mä tahtoisinkin nyt niinku miettiä, että miten tää on mahdollista. No ensinnäkin yliopistot voi valita helpon tien, elikkä lisätään sinne kurssin suorituksiin vaan 1 tai 2 opintopistettä per kurssi lisää, niin kyllähän niitä rupeaa sitten kertymään. Mutta tää on se helppo tie. Se, että se ei palvele loppujen lopuksi ketään teistä, eikä varsinkaan ketään tulevia sukupolvia. Vaan sen sijaan pitäisi panostaa niihin rakenteisiin ja miettiä sitä, että miten oikeasti pystyisi suoriutumaan nopeammin niistä opinnoista. Vaikka elämäntilanne olisikin vähän erilainen tai voi muuttua monikin asia elämässä. Jahas. Mutta mä tatsinkin nyt jokaisen teistä haastaa omaksi edunvalvojaksenne. Ja pitäkää huolta siitä, että vaaditte ja pidätte huolta siitä, että teille ei anneta pelkästään niitä helppoja ratkaisuja, niin mukavalta kuin ne sillä hetkellä saattaisikin kuulostaa. Vaan pitäkää huolta, että saatte myöskin sitä laadukasta opetusta, entistä enemmän kansainvälisyyttä, kaikkea tätä, koska sitä me tarvitaan. Se takaa meille jatkossakin hyvän työllistyvyyden ja kilpailukyvyn aina vaan kansainvälistymässä maailmassa. Mut joo, täällä nyt ilmeisesti teitä rupeaa jo puuduttaa tää mun paatoksellisuus, eli palataan tähän asiaan. Eli vappuun. Eli sen pitemmittä puheitta tahtsin toivottaa jokaiselle teistä hyvää vappua. Ja muistakaa juhlia, te olette ansainnut sen. Te olette jokainen varmasti tehnyt duunia tänä vuonna sen eestä, että tässä nyt pari päivää voi ottaa vähän rennomminkin. Ei muuta kuin skoon. Laitko sitä rumpali ison? Siinä. Roudari. No kaikki mun kaverit täällä kävelittelen. Seuraavaksi meille tulee saanaansa pitämään Jamkon hallituksen puheenjohtaja Aleksi Kurvi.